Lapset ja nuoret ovat erityisen alttiita rahapelien haitoille. Tutkimuksissa on todettu, että nuorten rahapelaaminen saattaa kehittyä aikuisia nopeammin ja helpommin ongelmalliseksi. Pakollisen tunnistautumisen avulla pystymme entistä paremmin estämään alaikäisten pelaamista. Heinäkuusta eteenpäin mitään peliautomaattia ei pysty pelaamaan tunnistautumatta. Pakollinen tunnistautuminen laajenee jatkossa kaikkiin peleihin. Moikka! Olisiko henkkareita? Me tarkistetaan ikä kaikilta alle 30-vuotiailta näyttäviltä, koska ihmisten ikä on niin vaikea arvioida. Sillä tavalla me varmistetaan, että pelaaminen pysyy aikuisten juttuna.